pistä viesti, että kuittaa, niin sattakaa. Mä käyn sataa kuissa. Mäkin käyn sit pelaa draftia. Mäkin käyn kyllä sitten. Ei tässä missään jäniksen selässä olla. Ei. Mulla on niinku toinen kierros. Okei, mulla on neljäs. Se ei, se... Siitä, no vittu. Mikä takia... Morola. Moi. Tekisi vakkelusta. Arvaas, kuka tuli draftissa vastaan. En osaa arvata. Metsä, jos pelaat kokonaan sen, niin älä ota enää sen jälkeen matsia. Ei, jos tää kuittaa, niin mä sitten. Otetaanko paskamaali veikkausta? Paljon kerran, kuinka monta paskamaalia tulee. Hei, pojat, teillä on tuo yhteinen peli siellä, niin te voitte kuitata, kato, sit kun mulla on peli loppu. Juu. Tai siis, hei, tehkää sillä että häviää ja kuittaa. Kuka on silloin häviää, niin kuittaa. Eiks niin? Eikö hei, tota, tehkää sitä, niin molemmat niinku menee sinne internet-yhteys ja sitten painaa niinku pois yhtä aikaa. Joo, mä tiedän ne kumpi siinä rottaa, eli se on toi yksi Vaasa. Koska se haluaa sen karkkipussin niin vitun voimakkaasti. Siis oikeesti se karkkipussi on kyllä farta. Mä luulen, että mun jalka... Pitäks remo siitä? Säännöt. En ollut minä, oli botti kyllä. Niin, kannattaa tuossa vaiheessa vaihtaa sitä pelaajaa, kun se botti alkaa muuten koukkiin. No kyllä sullakin niin, tossa meni aika kauan. Ai että, Crossman melkein teki maalin. Mut ei tehnyt. Onneks. Niin, kyllä Crossmanin veto on vitu hyvä. Cat. Ja vitu hyvä taklaa. Hei, vittu, mä otan tää 8-8 hei, Cross. Hei. Oi vittu, mikä äijä. Tiedätkö sä minkä niminen maali toi on? No, onko siellä joku hyvä nimitys olemassa? Joo, Vylys. Sä voisit sanoa, sä voisit todistaa, että mä tein sen. Te... Teikö sä? Tein. Mäkin tein yhden edellisessä pelissä. Pelissä. Mikä se Vylys ees on? Se on se rystylä mikä... etukulma. Onko se vitu sadallesta maali? Oh. Eikö se, se on sen Vylyksen maali? Arontia. Niin. Siis... Kyllä mua ainakin tää suuruus on se Hansu, niin mä oon voittanut kaikki ne vesterit, että se tulee joku 13 vuotiaista voittaa. Niin. Joo, tää arvistaa se, kun joku 15 vuotiaista tulee voittaa, niin en olla 13 vuotiaista. Kyllä se jossain näkyy se, jos pelaa NRiä. Kavereissa. No hei, onhan sadallakin kavereita, kun sadahan aina puhuu, että on kavereita, mutta on juu. Just se ainoa huono pakki oli siinä. ATM-striikit. No, sillä voi tietyllä lähteä. Näkö mikä harhautus? Manuaalinen harhautus. Et kuitenkaan tehnyt manuaalista vippaussyöttöä. Remo tätä keskittyy. Hei, mä voisin tän saman snapin pistää muutaman muullekin, joilla on... ...jotka on lähellä niinku katkeamassa. Ei ku... Niin, no ei vissiin pistetäkään, kun snappi kaatuu. Yes. Aha, toinen kerta putkeen. No vittuuks siin sit? Niin. Ei varmaankaan. Noin. Ihan ähis. Hei. Siis, vittu mun perkki oli hyvä pelaamaan. Mä johon tätä 1-0. Siis, vittu johdan! Mä hävisin edellisen. Mä oon tehnyt kuin vastustaja. Ei, ei. Saatana. Noni, Forsberg, mene. Hei. Ei. Vittu kun on paska nykyään noissa läpiajoissa. Tai puolittaisissa. Ainakin raiteilla. Ei, nyt en mä kyllä halua tapella. Kauan tässä nyt vielä kestää, ennen kuin päästään Esaan, mennään mun mielestä tehdään yksi juttu. Meillä on 2-1 peliä täällä. Mikä juttu? Mikä juttu? Onko se kehitysvammainen vai mitä? Vastaa! Kyllä sä varmaan tiedät mihin se menee. Mihin mä tulen? Eikö se Poosille vai? Ui! Ei. Vaan? Mun pitäis käydä tossa kaupalla hoitaaks vartihomma. Et käy. Fussit jää. Et käy!
Niin paljon sitä peliä on jäljellä, Remo? Ihan liikaa. Onks kaksi erää? Joo. No sit mä lähden. Ajaa. Kui? No, ei oteta vaan, hei, me voidaan mennä yksi pelakoton neljällä, koska me ei mene neljällä niin hyvin eilen, kun ei oo ketään mun ja Santerin tiellä siellä hyökkäyksessä. Niinpä. No, totta paskoja pelaa vaan. Niin, se on se toinen No mä käyn nopeesti. Missä olet, vammanen? Miks sä koetit pitää sitä, vaikka siinä oli niinku aivan vapaa vantainen paikka, niinku siis tää? Remo, älä opeta isääs naimaa. Niin. Ihan väkisin piti yrittää sitä... Mikä sen tuli? Pylystä. Pylystä. Yhteys muihin pelaajien katkettu. Joonas Donskoi! Vittu, pistä sinne se! No ei ku ohi. No on vähän myös mun snipeissa on toi haittapuoli, kun... jos ne menee ohi maalista, niin sit vastustaja pääsee. Tappia. No toi on se takoissa sieltä sit. No kyllähän ne satakoissa sieltä tölli. Siis sen takia mä niitä pelejä oikeesti hävin, että mä saan noita coinseja. Ja mä niitä niinku oikeesti sillä lailla häviin. Oho, 4 avaamatonta paketta. Oi hazard. No niin, Crossman, pistä se paskaksi. Onriketto, mene. Kyllä, nyt on muuten maali. Noin, sinne, vittu. Santeri. VS. Remo Arsi. on paska. Kun mulla tulee yleensä on paskalla. Hei, jes! Vittu mä menin tuolla ihoalle, mä katsoin 2 kertaa mun maali uusille ja poika lähti vittuun pois. Ai jee! Hei! Olikohan mulla... Onnistelun perin jäljellä. 2 erää. No meitsi menee sitten vielä kolmanne, koska mä oon hyvä pelaamaan. Paskamaali. Uusia pomppimista. Joo, joku Murphy siellä. Ai Lari. Miksi sä mennyt tosta? Sä oot päässyt läpi. Mistä sä... Paljon Lari maksaa? Ei tää huuttia. Aivan. Tätä se oli ilmanen tällä kertaa. Haistaa vittu. Perttula. Onko se täällä? Joo. Mistäpä tuommoista jekkua tuon? Ai. Ei oo näkynyt Ville Peltosta. Ai että, Crossman? Ei ku... Pitää vaan! Ei pidäkään enää. Näin sitä, ai niin. Nyt mä muistankin miten tässä pelissä vittu puolustetaan. Niinku, joo. Ei kun vittu, tuolla on turkomaali, se ei, tonne ei mene kyllä snaipit. Turkolle ei kyllä vittu, siis sillä mennään yli vaan läpi ajat. Oi. Remo jo. Nyt oli kaunis. Ihan perus. Rebound taktiikalla. Se on jännä miten kuitenkin kerkes tohon. Tai aika huonosta asennosta pääsee tätä tuolista. Miten tekin näin snaippaan, kun mä tiedän ettei ne mee? Onko mä lesto? Siitä. Noniin, paskamaali kämmiiliö. Haluatko muuten sen random muija, joka ättäis mut tänään? Mistä vaan? Se snapin. Joo, mä... Otetaan sit jos ei molemmilla aikaa.
Ai että. Se sanoa, ei vastannut mulle snappiin. Mulle on pomppinut paremmin kuin Santerille tähän mennessä. Ei se mahdollista. On. Tää on ihan ihmeellistä. No, peli tosin puolivälissä. Mä Santeri vasta yhden tässä pelannut ja voin sanoa, että ei... Jäikö ei ihan heti. No ei kyllä ihan heti te mieli pelata toista, kun... Oli semmoista kyllä pulssittia. Se pomppi niin paljon ja sitten kaksi paskamaalia ja yksi. Tän mun... No, se jäi Talbotin viimeiseksi ottelus mun joukkueeseen. Vaikka mä kyllä... Ei se Talbotin takia periaatteessa hävinnyt, koska sen piikkiin meni vain yksi maali, mutta... Reetu, nyt vähän herätys. Ei, pompi vaan vieläkään. Ei vittu kun... Ihaha. Ei. Onko täällä paikkalukitus? Ei oo. Maali. Liian kaukaa. Kyllä... Rumpu pistää... Rumpusnaipit tosta kohti. Rumpusnaippi. Kaljev, noni. Kaljev on sieltä... ihan helvetin hidas, jotenkin vaan tuntuu siltä. Ai Kaljev, se on ihan vitu hyvä. Ai. Joo. Noni, määttä. Näytä niille. Kosari. Oh. Joi. Kyllä. Nyt voi katsoa. Onko se rikkunut vielä jäät? Rumpuu. Fart. Rumpuu. Taas. Rumpuu. Katos. No. Rupu, onks sä rikkonut no. Jäätä sen yhden kanssa vielä, joka ättäs suut? Se ei vastannut mulle. se pisti yöllä snapin, ja sitten mä pistin sillä aamulla, ja... Mitäs ei sitten vastaus herunnut. Mä pistin munan kuva. Pistikö se My Story se sama? Pisti. Sä näet se, jos sä lisäät sen, niin... Sä näet sen, niin... Sä näet sen, niin... Juhuu! Sitten en, koska mä katsoin eka niinku... My Storyt, ennen kuin mä katsoin, että ketä mulla oli pistänyt... Snappeja, niin mä jätäisin, että aha, tää on palli. Nyt on. No. No niin, Donskoi. Joonas Donski. Aie, sieltä. Otetaan Määttä mukaan ja... Määttä kiertää sieltä ja... Ei. No joo, toi oli kyllä pulsetti. Ois häviit. Ai. Ei vois, kun mä tiedän, että mä häviän. Mä tiedän, että sä voitat. Tuu maali. En tuu. Ei mulla suhtos tilaa kuitenkaan. Niin se Perttula hävisi, tuliko se puhekielto? Varmaan. Oi. Hei ja rokoot. Paskamaali taas.
Mä oon tehnyt Santerille niinku ainakin 2 noista on paskamaali. Oi. Nyt menee. Mä en pääse tonne sun alueelle oikein silleen niinku niille parhaille paikoille. Reetu. Grossman. Mikä sitä Miken kuntoa? Kenen niistä? 88. Niinku 88 siis mikä? Sano sukunimi. Grossman. Aa. Vaan joku paska. Paljon 92:lla? No sen mä muistan ulkoa. 91 kunto. Aha. Kova. Paljon Manimal Höträä on. Kenen niistä? Yi, mitä vittua? Joo, se 92. En mä muista. Mitä? En usko. Mutta eikö aloitukset ole 93? 97. Niin, eli sehän on sama kuin 93. Ja silloin 95 aloitukset. 88 on 95, 92 on 97. Mikä sama? Ei saatana. Ei nytte. Ei, mä tökkäsin pois sen siitä. Nyt joku toi on ihan mankelis, mut sit taas vaihteis mä en osaa tehdä maaleja. Tässä on mun paikka. Aikalis. Musta ei peli lopus jo. 3 minuuttia. Joo, mä 4-2 häviöllä täällä. Mikään takia mä pelaan tätä? Vois vaan kuitata, kun tässä nyt joutuu pelaamaan kunnolla. Voito eteen. En ei tää kyllä hyvä pelaa, mutta... Mä oon paska. Meneen vielä kerran, kun pomppis. Oi, sieltä se tuli se eka jää. Ei potit ottanut tähän mennessä vielä jäähyä, niin vähän miettii, että ei ne varmaan ota kyllä enää lopussakaan. Tulee tähän loppuun pari alivoimamaalia. Joo. Ei vittu, kun mä vetän noista kiekoista koko ajan ohi. Paskat. Nää tarvis kyllä Simo-synergian päällä, kun näin sä kyllä näitä syöttöjä haltuun sit lainkaan. Ei pitkään. Aha, se loppui jo. No voihan... Hitsi! Oi että! Menin vähän erilaisen pylykseen. Onks te paljon jäljellä sitä peliä? Erä. Katso Santeri, ota. Mä otan snappiin video sulle. Tiedäks mikä tässä oli kaikista hauskinta? Mulla on ollut nauhoitus päällä koko ajan. Mä arvasin. Ihaile sitä. Se on mun eka bylys, minkä mä oon tehny. Kyllä mä tota bylykseks kutsusin, kun...